Tällä videolla tutustumme Java-ohjelmaan nimeltä eläimiä.java. Minä lausun sen kuitenkin, että eläimiä. Ja tämä nyt on semmoinen esimerkki ohjelma, jossa käydään läpi Java-luokan rakenne ja Java-luokan konstruktorit, metodit ja datajäsenet eli datakentät. Ja tehdään vielä sillä tavalla, että kokeillaan, että miten se tämä periyttäminen, eli uuden luokan johtaminen, tapahtuu käytännössä. Minun nimi on Kari Laitinen, ja tämä ohjelma löytyy tämmöisestä paikasta kuin naturalprogramming.com. Mulla on jo auki se tässä näin, ja tämän kysymysmerkin takaa löytyy linkit kaikille minun sivuille. Täällä on lopussa tämmöinen kuin Java Courses in Finnish, ja täältä löytyy tämmöinen sivu, mikä on minun Java-kurssien sivu, ja täältä sitten Java CLI, eli Command Line -ohjelmat suomeksi, niin se on tämä Java-ohjelmat 3 -kansio, eli siellä on tämmöisiä oliosuuntautuneesti tehtyjä ohjelmia, niin sieltä löytyy tuo eläimiä.java, eli hiiren oikealla napilla esimerkiksi sen. Kun klikkaa tuota linkkiä, niin sen voi ladata omalle koneelle työstettäväksi tuon ohjelman. Minä sen olen jo ladannut itselleni, ja minulla on se täällä itse asiassa editorissa aukikin. Näin se ohjelma, mutta me voitaisiin ensin kokeilla suorittaa se. Eli minä olen sen, mulla on tämä terminaali-ikkuna tässä nyt auki, eli minä menen tuonne Documents-kansioon ensin, ja sitten mulla on siellä kun Java Work Fi-kansio. Siellä mulla on jo eläimiä.java ja eläimiä.class ja eläin.class, eli minä olen jo kääntänyt tuon ohjelman, eli se kääntäminen, nehän voidaan komentoriviltä tehdä tosiaan tämmöisellä komennolla kuin javac-komento, ja sitten voidaan suorittaa se, kun kirjoitetaan java ja eläimiä. Eli kun minä suoritan tämän ohjelman, niin tässä tulee tämmöiset tulostukset, että hei, minä olen kissa, olen syönyt kalaa, pilkku, kalkkunaa, pilkku. Hei, minä olen vegaani, koira, olen syönyt salaattia, pilkku, perunoita, pilkku. Sitten tulee, hei, minä olen kissa, olen syönyt kalaa, pilkku, kalkkunaa, pilkku, maitoa, pilkku. Eli nuo, että mitä se sanoo, niin ne on niin kuin elämän vatsan sisältöjä, ja sitten tuo kissa ja vegaanikoira ovat eläimen lajin nimejä tässä tapauksessa. Eli tuommoinen on tuo output tästä ohjelmasta. Ja katsotaan sitten tätä itse ohjelman koodia. Eli se on tämän näköinen tiedosto. Eli täällä on ensin vähän kommenttia alussa, mutta sen jälkeen on toi luokka eläin, eli sehän on nyt tämä, ja sitten siinä on toinen luokka eläimiä, joka nyt vaan sisältää sen main-metodin. Siellähän nyt luodaan näitä olioita ja kutsutaan metodeita. Ja olioiden luontihan Javassa tapahtuu sillä tavalla, että käytetään new-operaattoria ja sitten, eli tässä tapauksessa me luodaan eläinolio, jossa lajin nimeksi annetaan kissa. Ja tässä me luodaan sitten, oikeastaan tuo new, semmoinen pitää ottaa huomioon tuossa näin. Ja tässä luodaan eläinolio, jolle lajin nimeksi annetaan vegaanikoira. Ja nämä sitten kiinnitetään eläintyyppiseen
olioviittaajiin ja sen jälkeen me kutsutaan näitä metodeita. Eli pisteoperaattorilla kutsutaan ruokinmetodia, eli kissaosi oli, jota ruokitaan kalalla ja kalkkunalla. Koira oli, jota ruokitaan salatilla ja perunoilla. Ja nämä ovat nyt stringejä, eli merkkijonoja. Ja sen jälkeen tässä tehdään semmoinen, että tässä luodaan toinen kissaolio jo sillä tavalla, että annetaan parametrina tämä ensimmäinen kissaolio, eli tämä. Eli tämä annetaan parametrina. Ja tässähän tapahtuu, eli tuo luokan toinen konstruktori toimii sillä tavalla, että se kopioi, tekee kopion tuosta kissasta. No sitten sitä toista kissaa ruokitaan vielä maidolla. Ja lopuksi kutsutaan jokaiselle eläinoliolle, nyt kutsutaan sitten tämmöistä metodia kuin anna puhua. Ja tämä anna puhua sitten nimenomaan sen aiheuttaa nuo tulostukset tuonne näytölle. Eli tässä nyt sitten on, kun kissa puhuu ensinnä, niin se sanoo syönsä kalaa ja kalkkunaa. Eli kun sillä on syötetty noita kalaa ja kalkkunaa, niin tapahtuu noin. Ja sitten vegaani on, koira on syönyt salaattia ja perunoita. Ja sitten se toinen kissa, kun se alun alkaen kopioitiin, sitten sitä vielä ruokittiin, niin se sisältää nyt sitten nämä kalaa ja kalkkunaa niin kuin ennestään siinä kopioinnin seurauksena ja sitten tuon yhden ruokinnan seurauksena siellä on vielä tuota maitoa siellä kissaolion vatsassa tai eläinolion vatsassa. Eli tämmöinen on tämä pääohjelman rakenne. Eli nämä kaikki tulostukset aiheutuu nyt tuosta, että kutsutaan tuota anna puhua -metodia. Eli kuvitellaan näin, että nämä oliot puhuvat sillä tavalla, että ne tuottavat tekstiä tuonne näytölle. Katsotaan sitten sitä itse luokkaa. Eli Javassahan nyt luokka tehdään sillä tavalla, että käytetään varattua sanaa class. Ja sitten annetaan luokalle nimi. Ja näiden aaltosulkujen sisällä sitten määrätään, että minkälainen se luokka on. Ja tässä tapauksessa täällä on kaksi string-tyyppistä datajäsentä. Eli siellä on lajin nimi ja vatsan sisältö. Eli ne on merkkijonoja. Täällä on kaksi kappaletta konstruktoreita, eli muodostimia. Eli nämä ovat niitä konstruktoreita. Eli niillä konstruktorilla on sama nimi kuin se luokalla itsellään. Konstruktori voi olla vaikka public-tyyppiä ja sillähän ei ole mitään paluutyyppiä. Eli konstruktorihan muuten on ihan samannäköinen kuin joku metodi, mutta sillä ei ole sitä paluutyyppiä ollenkaan. Eli se ei palauta mitään. Eli täällähän on kuitenkin näissä metodeissa. Tässä on nämä kaksi metodia, niin siellä on kuitenkin tuo void-palutyyppi, mutta täällähän ei ole mitään semmoista paluarvoa. Eli nämähän itse asiassa, nämä konstruktorit, hän palauttaa sen itse olion, jos tarkkoja ollaan. Ehkä näinkin voi ajatella. Mutta näinhän tämä menee monessa muussakin ohjelmointikielessä. Eli nyt voidaan ajatella, että jokaisen eläinolion sisällä on nämä kaksi datajäsentä, lajin nimi ja vatsan sisältö. Ja sitten tässä, kun tämä olio luodaan tällä konstruktorilla, niin annetaan sitten se lajin nimi ja se tässä vaan kopioidaan sinne datajäseneen tai datakenttään. Ja sitten tuonne vatsan sisältö. Sille annetaan arvoksi tyhjä stringi, eli vatsa on tyhjä aluksi. Ja sitten tämä toinen, eli tätä ekaa konstruktoria käytetään näissä kahdessa tapauksessa, kun luodaan
luodaan toi nämä kaksi ensimmäistä eläinoliota, silloinhan tulee kutsu tänne ja nämä tuomme ne parametrina tuonne noin. Sitten tämä toinen konstruktori, niin tämähän on nyt niin sanottu kopiokonstruktori. Perinteisesti tuommoista, joka kopioi jonkun olion, niin sitä sanotaan kopiokonstruktoriksi. Niin. Tälle tulee parametrina toinen eläinolio. Eli sehän osaa automaattisesti tämä systeemi pitää huolta. Eli kun tuolla luodaan se eläinolio ja annetaan parametrina kissaolio, joka on kissaolio on eläintyyppi, niin se osaa automaattisesti valita nyt tämän konstruktorin täältä. Ja tässä nyt tapahtuu sillä tavalla, että sillä kopioidaan sen toisen eläinolion datajäsenet tämän uuden eläinolion datajäseniksi. Eli lajin nimi kopioidaan, eli pystytään viittaamaan tuon nimen avulla, pystytään viittaamaan sen parametrina tulevan olion datajäseniin tällä tavalla, ja ne sitten kopioidaan näin. Ja sitten siinä on nämä kaksi metodia, eli ruokin metodilla annetaan ruokaa eläimelle, eli sehän on nyt on merkkijono, eli stringi, eli menee parametrina tänne näin, ja tällä nimellä viitataan siihen saatuun parametriin. Ja täällä vaan yksinkertaisesti siihen vatsan sisältöön lisätään se uusi ruoka. Plus operaattorilla voidaan merkkijonoja yhdistää ja sitten pannaan vielä pilkku ja välilyönti tuonne loppuun, niin siellä se ruoka siellä vatsassa on pilkulla erotettu. Siinä vaan on semmoinen huono puoli, että sinne tulee aina tuonne loppuunkin tulee tuo pilkku ja välilyönti, vaikka minä teen jotakin väärin tuolla. Otanpas uusiksi. Niin, eli siellä tuolla on tuo pilkku lopussa aina, vaikkei sitä siellä tarvittaisikaan. No sitten siellä on tämä anna puhua -metodi ja se tulostaa nyt sitten nuo tekstit, eli se tulostaa nämä tekstit täältä ja sitten se tuolla plus-operaattorilla lisää sen lajin nimen ja vatsan sisällön sinne tulostettuihin teksteihin. Eli tälle ei tule nyt sitten parametreja ollenkaan tälle metodille. Mutta aina nämä, niin kuin yleensä oli ohjelmoinnissa, nämä nimet viittaa, lajin nimi, vatsan sisältö. Nämähän viittaa aina sen, kun nämä on jokaisen eläintyyppisen olion sisällä nämä datat, niin aina nuo metodit sitten viittaa automaattisesti juuri sen olion sisältöön, minkä suhteen niitä metodeita kutsutaan. Eli tämmöinen on tuo luokan rakenne. No, sitten jos halutaan, olio-ohjelmassahan on tämmöinen asia kuin periyttäminen, eli perintä, se tärkeä juttu, niin jos halutaan, että tästä luokasta johdettaisiin joku toinen luokka, niin se tapahtuu seuraavasti. Eli jos minä haluaisin vaikka eläin, vähän tyypillinen eläinkunnassakin, että se jakaantuu moniin eri alalajeihin, niin muun muassa on olemassa petoeläimiä. Niin tehdäänpä sellainen luokka kuin petoeläin, jonka minä sitten niin kuin periytän tuosta eläinluokasta. Eli tällä tavallahan minä määrittelen jo petoeläinluokan. Mutta jos minä haluan, että se
periytyy tuosta eläinluokasta, niin minun pitää käyttää semmoista varattua sanaa kuin extends ja sanoa se perittävä luokka. Tällä tavalla minä saan tuon perinnän aikaiseksi. Ja käytännössähän se tarkoittaa nyt sitten sitä, että tämä periytyminen, eli jos minä näin teen, niin nämä periytyy nämä datajäsenet ja nämä metodit ovat sitten nyt käytettävissä myös tuossa uudessa luokassa. Sitähän voi sanoa alaluokaksi. Pannaanpa tuohon kommentteihin, että englanniksihan se on subclass. Näin. Kokeillaanpa huvikseen. Minä tallennan tämän. Mä yritän kääntää tätä. Se sanoo täällä näin nyt sitten, että no suitable constructor found for eläin. Tämä nyt ei näy tämä tulostus. Eläin no arguments. Eli nythän se tapahtuu tässä olio-ohjelmoinnissa, tai näissä perinnässähän on näin, että se silloin, jos taikka sehän niin kuin automaattisesti minä voin niin kuin yrittää, jos on tämmöinen, niin sehän automaattisesti minä voisin, jos mä teen tämmöisen luokan, niin se automaattisesti tapahtuu, että minä voisin tehdä semmoisen oletuspetoeläin olion, vaikka minä paat tähän konstruktoriin. Mutta se vaatii kuitenkin, että ylemmässä luokassa on se kopiokonstruktori. Eli no, tehdäänpä nyt tällä tavalla, että mä kuitenkin tänne teen tämän yhden konstruktorin tänne alempaan luokkaan nyt sitten. Että kun mä kopioin tuon ylemmän luokan konstruktorin, minä panen sen tänne. Ja kun konstruktorilla pitää olla sama nimi kuin luokalla itsellä, niin minä kopioin tuon nimen ja panen nyt sen tuon. Ja nythän pitäisi olla näin, että nyt pitäisi tämä petoeläin olla mahdollista luoda tällä konstruktorilla samaan tapaan kuin tuo eläinkin, mutta jos mä tallennan tuon, yritän kääntää, niin se sanoo, edelleen valittaa tuosta. Eli tuo valitus johtuu nyt siitä, että normaalisti tapahtuu näin, että silloin kun tehdään jotain jonkun alaluokassa luodaan olio, niin silloin se systeemi automaattisesti kutsuu yläluokan oletuskonstruktoria ennen kuin suoritetaan tämä alemman luokan konstruktori. Eli minun pitää panna tänne yläluokkaan nyt sitten tämmöinen oletuskonstruktori. Mä voisin tehdä vaikka tästä kopioida ja oletuskonstruktorihan on semmoinen, että sinne ei tule ollenkaan parametreja. Se riittää, että minä panen sinne vaan ihan tyhjän, että se ei tee mitään. Mutta se eli nyt kun minä tämän tallennan, niin pitäisi kääntyä. Niin kuin kääntyykin. Mutta nythän, eli nyt periaatteessa voidaan tehdä nyt sillä tavalla, että,
että minä voin, kun mulla on tuolla toi petoeläin luokka, niin minä voisin tänne määritellä, että vaikka tällä tavalla. Pannaan vaikka tiikeri sille nimeksi sitten. Ja voisin vaikka tuota pistää sen puhumaan. Jos tallennan, me suoritan sen. Käännän ja sitten eli sehän tästä nähdään, että se nyt on kuitenkin. Se tulostaa tämän. Se ei ole syönyt vaan mitään. Eli tässä nyt nähdään, että tällä että me voidaan kutsua tai anna puhua metodia, voidaan kutsua petoeläin oliolle, vaikkei sillä luokassa semmoista metodia olekaan, vaan mutta nythän se on periytynyt tätä ylemmästä luokasta, niin me voidaan tehdä tuo puhumisoperaatio. Mutta vielä tuosta tosiaan, niin kun, että meidän piti panna tämä tyhjä konstruktori tänne ylempään luokkaan. Ylempään luokkaan. Sen takia, että se tosiaan, sitä tosiaan kutsutaan tässä tapauksessa automaattisesti ennen kuin suoritetaan nämä jutut. Ja sehän on ihan loogista tuommoinen, että tosiaan alustetaan ensin nämä ylemmän luokan jutut ja sitten alustetaan vasta tämä alemman luokan jutut. No. Nyt jos halutaan esimerkiksi nyt sitten semmoinen, että mikä oli jo ohjelmoinnissa on yleistä, että halutaan ylikirjoittaa joku metodi alemmassa luokassa, niin esimerkiksi jos minä haluan niin vaikka tämä anna puhua metodin nyt sitten ylikirjoittaa, niin Javassa se tapahtuu sillä tavalla, että minä vaan kirjoitan tänne sen, tai minä voin kopioida itse asiassa tuon metodin tuolta, panna sen tänne ja sitten minä voisin tuonne vaikka lisätä sitten tämän uuden tulostuksen, että eli nyt se tämä petoeläin oli jo sanoo sitten vähän enemmän kuin tuo pelkkä eläin oli jo. Kokeillaan. Minun olisi pitänyt lisätä sinne mieluummin tuo tämä tuo New Line juttu tänne loppuun. No nyt se näyttää paremmalta toi. Eli nyt tämän petoeläimen tapauksessa se tulostaa tuon yhden ylimääräisen rivin tuonne noin. Eli Javassa. Eli tämä nyt ylikirjoittaa
Eli ylikertaan on verrattu anna puhua metodi. Siellä ei tarvitse jevasta todella, kun se vaan pitää tietää, että tämä yläluokassa on samanniminen metodi, mutta tämä kun se tehdään alaluokkaan kirjoitetaan, niin se sitten tämän petoeläin olijoille käytetään sitä tämmöistä anna puhua metodia. Semmoisenkin hän nyt voi tehdä vielä tässä, käydään läpi näitä muutamia perusjuttuja, että semmoisenkin hän voidaan tehdä Javassa, että kun nythän tässä jos verrataan, että tätä anna puhua metodia ja tätä anna puhua metodia, niin silloin se ainut ero on nyt tämä lause täällä näin. Semmoisenkin hän voi tehdä, että nyt kirjoitetaan, me pannaan tämä. Täältä voidaan kutsua sitä ylemmän luokan vastaavaa metodia. Ja se tapahtuu nyt sitten niin kuin tällä tavalla. Eli minä kirjoitan tämän tilalle, että super ja anna puhua. Toivottavasti muistan tämän oikein. Niin tuo ensinnä kutsuu tätä ylemmän luokan samaa metodia ja sitten tekee tämän jutun. Että kokeillaan. Eli se toimii. Eli tuolla super varatulla sanalla voidaan kutsua sitten yläluokan vastaavaa metodia. Ja voidaan itse asiassa se toimii myös noissa konstruktoreissa. Tuo super. Eli täälläkin on vielä nuo konstruktorit sillä tavalla, että ne on samat. Niin täälläkin voisi tehdä sitten tämä konstruktorissa. Mutta konstruktorissa se menee vähän eri tavalla, että siellä se menee näin. Käännetään ja suoritetaan. Eli tuokin toimi. Itse asiassa se on sillä tavalla, että nyt kun tässähän niin kuin eksplisiittisesti kutsutaan yläluokan konstruktoria, niin sanotusti eksplisiittisesti kutsutaan sitä, se tarkoittaa sitten sitä, että silloin me ei tarvittaisi välttämättä täällä enää tätä oletuskonstruktoria. Se ei kutsu tätä nyt, kun se ohjelmassa tehdään se itse. Mutta yleensähän, jos tekee niitä luokkia vähänkään niin kuin enemmän ammatikseen, niin kyllähän sinne se oletuskonstruktori kannattaa laittaa. Käydään vielä läpi se asia, että tässä nyt hän ajatellaan näin, että tehdään tänne vielä oma ruokinmetodi tälle, kun tämä ei ole ollenkaan, tämä on ihan samanlainen tämä petoeläin kuin tuo pelkkä eläin, mutta lisätään tähän uusi ruokinmetodi tähän eihän tämä ihan samanlainen ole, kun meillä on nyt tämä anna puhua metodi, mutta voidaan tehdä sitten tämmöinen uusi ruokinmetodi, millä voidaan sitten vielä niin kuin syöttää joku toinen eläin tälle pedolle. Niin otetaanpas kopio tuosta ylemmän luokan ruokinmetodista ensin näin. Ja sitten kopioin sen tänne luokkaan. Ja pannaankin tänne parametriksi, että syötävä eläin. Nythän me voidaan panna sitten tänne, että kun nythän tätä parametria ei tulekaan enää, niin pannaan sitten, että me voidaan viitata siihen
sen lajin nimen. Tällä tavalla. Kokeillaan sitten, että pannaan tänne pääohjelmaan sitten, että no. Pannaan tuohon ihan tavallista jotain. No, pannaan sinne jauhelihaa, sehän on. Sitähän varmaan tiikerit syövät. Näin. Jauhelihaa ensin syötetään sille niin kuin stringinä, mutta pannaan sitten lisäksi syömään nyt sitten tota toinen eläin, elikkä tuo koira oli jo esimerkiksi. Näin. Katsotaan, mitä tämä tuloksesta. Eli pantiin tuonne lisättiin, että se ruokitaan ensin jauhelihalle ja sitten koiraoliolla. Ja täällä tosiaan, silloin kun se ruokimetodi ottaa sen eläinparametrin, eli sen koiraolion, siltä se lajin nimi pitäisi tulla sinne sen petoeläimen vatsaan sitten. Näin. Tallennetaan. Käännetään, suoritetaan. Ja täältähän nyt nähdään, että tosiaan se on se tiikeri. Se on nyt syönyt sitä jauhelihaa ja sitten se on syönyt sen vegaanin koiran. Kokeillaanpa vielä semmoinen juttu, että voidaanko me, jos me annaan tänne, niin voidaanko me täällä merkata sitten tuota tämä syötävä eläin sitten tuota pannaanpa sen näin, että mä lisään sinne lajin nimeen, nyt lisään tämän tuota mä lisään sinne nyt tekstin, että pannaan vielä sulkeihin näin, että syöty vaikka näin. Nyt pitää laittaa tänne tuota. Pannaan se koira oli vielä puhumaan tänne loppuun. Ehkä testataanpas. Elikkä näin se menee. Elikkä tosiaan tässä nyt ensin nämä alkuperäiset tulostukset on tässä näin. Sitten on tämä petoeläin, jotta se on, niin kuin äskenkin se nähtiin, eli se on syönyt jauhelihan ja sen vegaanin koiran. Sitten pannaan tämä koira oli uudestaan puhumaan, niin sinne tuleekin nyt sitten tämä huomautus, että se on nyt sitten syöty. Eli tällä tavalla päästään tosiaan niin kuin täällä, kun saatiin parametrina viittaus, eli sehän alkaen tulee tuossa. Tulee parametrina viittaus sinne, eli sehän tulee tässä se viittaus. Koira oli jo, eli eläintyyppinen koira oli jo. Se tosiaan silloin valitsee tämän ruokimetodin ja se viittaa siihen koira oli jo tämä. Ja sillä tavalla me saadaan siltä muutettua sen lajin nimi. Lajin nimeen niin kuin lisätään tämä stringi huomautus, että se on syöty. Eli tällä lailla. No, eiköhän tässä tullut nyt ensimmäiset
hiukan selväksi, että miten tämä Javassa periytyminen tapahtuu. Javassahan on se, että se voi periä vain yhden luokan. Sittenhän voi olla semmoisia kuin rajapintoja, eli interfaces. Niitä ehkä käsitellään jollain toisella oppitunnilla sitten. Joo. Tässä oli tämän videon asiat, eli tutustuttiin Java-luokan rakenteeseen, konstruktoreihin, sitten tähän periyttämiseen hiukan, että miten ylikertaan metodeita ja miten kutsutaan vaikka, miten ylikirjoitettu metodi voi kutsua yläluokan metodia. Tämmöiset asiat tässä tuli nyt käytyä läpi. Ei muuta kuin kiitoksia ja palataan asiaan.